seuraava. Meillä Jano, jonka kanssa tänään Delfinin ja kouluttavat Sari ja Joenna. Ja siinä oli Delfin. Tutustutaan aluksi tähän Delfinin perheeseen vähän tarkemmin. Aloitetaan vaikka tuosta Sarin seurasta. Painetaan vähän jakoja. Kas näin. Sarin seurassa ovat kaikki niin sanotusti aikuiset, vanhemmat. Ja aloitetaan sitten tämän lauman määrätietoisesta ja voimakastahtoisesta johtajasta. Nimihän on Veera, ikä on 32 vuotta. Hän Veera on koko tämän Delfinin perheen. Veera on kystä ja se on paras tuntomerkki Veeralle. Veera lähtee morjeistamaan teitä näin aluksi. Aluksi käytetään kylkieviä. Kylkievässä Delfinillä on lähes ihmisen kättä vastaava kulut ja tuohon on muistoon miljoonien vuosien takaa, kun Delfinin esi-isät asuivat kyllä kuivalla maalla. Tässä siis Veera ilkuttelee teille ja voi kertoa, että on syytä tulla takaisin. Ja näin Veera sitten esittäytyy. Veeran seurana on toinen emodelfini. Veera on tuommoinen fokus eli Evertin-emo. Toinen on sitten nimeltään Näsi. Näsillä on ikään 31 vuotta. Näsi on tuollainen pitkä ja vaalea, joka Delfinin kaudella. I guess they're going to that. Tunnistaa, että parhaiten oikeassa kyljessä on vähän tummemmasta syntymämerkistä. Siinä Veera heiluttelee kylkievällä. Näsi tulee kohta vilkuttelemaan tuolla pyrstöllä. What did it say? Pyrstössä Delfinillä ei ole lainkaan luita, vaan se poistuu rustosta ja voimassa antaa kaksi pitkää ja erittäin vahvaa selkäjästä, jotka lähtevät tuosta Delfinin niskasta ja päättävät pyrstön syveen asti. Katsotaan sitten tähän lähellä pyrstöllä alkaa voiman noihin korkeisiin hyppyihin. Tässä Näsi. Ja sitten siellä tyttöjen välissä onnellisesti on 30-vuotias Delfin, oikein poikien isä. Tämä alkaa. Siinä tietysti jääkin ne vastuut, koska niin kuin sanottu, niin Veera hallitsee tätä laumaa. Mutta Delfin pitää erityisesti voimaa vaativista tehtävistä, niin kuin tietysti tosimiehen pitääkin pitää. Hän painaa noin 270 kiloa, 2,90 senttiä suurin piirtein. Ja pystyy tekemään muun muassa seuraavaa. Ja sitten päästään tänne valjastustyösiin tamperelaisiin, eli Leevi ja Evertiin. I guess there's so many guys. Ja muuten tuollainen 16-vuotias komea nuorimies. Leevi on itse asiassa vuoden 1993 tamperelainen, jos aivan väärin muista, eikä muista. Kyllä, ei ole sama mieltä. Delfinin väritys on kollainen kaksijakoinen, eli otsa on vaalea ja selkä on tumma. Se suojelee delfinien saalistajilta, joita ovat miekkapalaat ja aina. Katsotaan Leevin väritystä vähän tarkemmin, kun pyydetään poikaa tekemään vähän piruetteja. Vähän lähempää. No näin reippaasti Leevi piruetteja. Vieressä on sitten paras kaveri. Hän on perekuokus, meidän pieni Evertimen. Ja meidän pieni Evertimen on 2,80 senttiä ja painaa 245 kiloa. Mahal. Sen lisäksi Evertin tykkää tuolla vedessä tulee enemmän syliin ja sehän on mukavaa. Koko ajan on sen verran vähän. Delfinit saavuttavat hetkittäin noin 40 kilometrin tuntinopeuksia. Että tuollainen virittämätön mopo jää kakkoseksi.
pyrähdys. Pinnalla, jotta näette tuon selkäerän samalla se alkoi tuota vettä hienosti. Ja selkäerän merkitys on sama kuin laivalla köri, eli se vakauttaa tuota merkkiin kulkua. Ja tuota selkäerästä ei myöskään löydy luita, vaan se kostuu rustosta. Näin on tämä perhe tullut tutumaksi, mutta... I wonder how long it this show. Might I get low back? I didn't just see the exhibition. Especially the... Might do. Wait, might they have you? Wait, might they have you? Nice exhibition again. Suolaista vettähän tänä Enfield sitten eivät juo. Täällä on kaikki tarvitseman neste tulee kalasta. Kalaa syödään 8 kiloa päivässä, että vasta yli 10 000 kaloria menee joka päivä. Ja tuo suolainen vesi